Hei, mä olen Annina Tarasova ja tämä on loputtoman sivistynyt ja kultivoitunut stalkkausmatka suomenkielisten kirjailijoiden ja kirjallisuuden maailmaan. Tässä jaksossa puhutaan siitä, ovatko dekkaristit ja kauhukirjailijat hirviöitä vai lulluja? Ja oletteko te ihan sairaita, kun haluatte lukea kaikenlaista jännityssoopaa? Ja jos tapaat minut ensimmäistä kertaa, olen mysteerikirjailija ja julkaissut juuri toisen Venäjälle sijoittuvan dekkarini. Olen aikuisiällä asunut Venäjällä yli 1,5 vuotta, ja moni on pitänyt melko uskaliaana sitä, että uskalsin siirtyä junalla rajan toiselle puolelle. Tästä on ammennettu jännitystä myös omiin teoksiin. Halusin niin kun miettiä, että mikä olisi tämmöinen tarpeeksi kuumottava ympäristö kirjalle, niin Pietari, Venäjä yleensäkin niin tarjoaa semmoisia tilanteita, ja Reija myöskin sitten tämässä omassa roolissaan niin pääsee kyllä aika kuumottaviin tilanteisiin. Ai niin! Onhan minussa myös pientä stalkerin vikaa. Mä kyllä löytyy vähän suspektia kamaa lapsuusvuosilta hautautuneena hiekkaan, missä se on ollut viimeiset vähintään varmaan 25 vuotta. Mahtaako kukaan tietää, mikä on tämä esine? Tervetuloa! Jotain jännittävää on tulossa. Minulla on ihan sellainen kutina. Myönnetään, en ole extreme-ihminen. Haluan aina mennä samoihin paikkoihin ja pelkään autolla ajamista eli kaiken. Minulla on myös vaikeuksia kirjoittaa verestä ja suolenpätkistä, ja ehkä siksi päähenkilön Reija joutuu aina semisivistyneiden bisnesmaailman konnien käsiin. Kuka sitten on kiinnostunut pahuudesta? Tutkimusten mukaan sarjamurhaajien kanssa pariutuvat kaikista todennäköisimmin kaikkein kilteimmiltä vaikuttavat henkilöt, joiden alhaisiin tukahdutettuihin vietteihin sarjamurhaajat, usein miehet, jollain tapaa vetoavat. Sarjamurhaajista kertoo myös Max C. kirjoissaan, ja hänen viimeisimmät teoksensa Uskollinen lukija ja Pahan verkossa on myyty yli 38 maahan, ja niistä on tekeillä Amerikan maalla myös elokuva. Seuraavaksi narskautumme Maxin kanssa korkin ihan täällä kotisohvalla, vaikka kosmoksessahan meidän pitäisi olla ryppäämässä. Aninan iltasoteille on päässyt tänne ihan oikein ruokapöytään ja olohuoneeseen saakka thrilleristi Max Seeg. Ja me jutellaan tänään Max Seegin uusimmasta romaanista Pahan verkko ja ehkä myös muutenkin vähän pahuudesta. Ihanaa, kun pääset tulemaan. Kiitos. Ehkä myös kuoleman kulisseista pikkasen tässä samalla. Ainakin mainospätkän verran. Ehdottomasti. Kiitos kirjasta. Tosi makea päästä lukemaan. Mites jos omin sanoin pitää kertoa, niin mistä tämä Pahan verkko kertoo? Se kertoo siitä, kuinka paha verkottuu. Ja tämä on ihan todella totta, niin tämä nimi tulee siitä, että meillä on paha, eli rikollisia, ja sit, jotka toimii yhdessä. Ja tavallaan sama teema, mikä tuossa ensimmäisessä uskollisessa lukijassa on se, että sulla on joku pahista murhaa, joka ei toimi yksin. Vähän tämmöinen järjestäytynyt rikollisuus, mutta vielä oikeastaan kauheampi just sen takia, että ne syyllistyy aivan hirveästi rikoksiin siitä. Ja tämä nimi on itse asiassa kustantajan keksimä. Okay. Mä oon tykännyt alusta asti, mutta mä mietin pitkään, mikä tämän kirjan nimi voisi olla, ja sitten kustantajalla Tammelle porukka luki sen kirjan ja ehdotti tätä, ja musta niin kuin, mä olin heti myyty, että tämä on just kiteyttää hyvin tämän niin kuin, juuri ton verkottuneen pahuuden. Niin kuin nimi antaa ymmärtää hyvin. No, sulla on Jessica Niemi, oli jo edellisessä romaanissa päähenkilönä, ja ainakin ensimmäisistä näistä arvioista, mitä on lukenut, niin jengi on kiitellyt sitä, että Jessican hahmoa syvennetään edelleen tässä toisessa romaanissa. Mitä sun omasta mielestä, mitä Jessicaa ajaa? No Jessica on itsekin ehkä vähän semmoinen rikkinäinen hahmo, ja ei suinkaan mikään semmoinen niin kuin puhtoinen, täydellinen 35-vuotias poliisin nainen, vaan ehkä just niin kuin menneisyyden riivaama, mikä Jessica ajaa, minusta on ehkä semmoinen kuitenkin, ja hyväkin niin, että on halu parantaa maailmaa ja niin kuin putsata Helsinki semmoisesta rikollisuudesta, mikä hän on ehkä itseään joskus vaivannut. Ja hän on myös uhri, että uskollisessa lukijassa, niin, tai uskollisen lukijan lukeneena, niin lukijat tietää, että Jessica on myös ollut rikoksen uhri,
ja tota, sitä kautta se voi motivoi häntä, niin mä oon varmaan alun perin motivoinut tulemaan poliisiksi ja sitten nyt jatkamaan poliisina ja näissä tehtävissä. Ja se, vielä viimeisen tähän, niin se mikä tässä on niin kuin tapetilla tässä kirjassa on se Jessican poliisius, eli se, että hän mahdollisesti saa tai joutuu lähtemään, niin mikä on hänellä ehkä järkyttävän iso identiteettikriisi. Ja siitä ehkä monet puhuu, kun ne sanoo, että tämä on niin kuin syventänyt Jessican tämmöistä niin kuin henkilöä tai hahmoa. Joo. Minkälaista taustatyötä sä joudut tekemään tätä romaania varten? Aika paljon taustaa mä tein silloin uskollisen lukija-aikaa. Ja sitten mulla oli mielenkiintoinen, mä oon käyttänyt poliiseja ennenkin ja juristeja ja jopa rikollista. Mutta tässä oli oikeuslääkäri mukana. Et se oli musta makea. Mä olin todella niin kun syventävä keskustelu ja kävin tuolla silloin oikeuslääketieteen laitoksella tutustumassa vähän tähän niin kun maailmaan ja juttelemaan tämän lekurin kanssa. Ja se on ehkä semmoinen, mikä jäi päällimmäisen mieleen tästä niin kun tutkimuksesta. Joo. Toki sitten tosi paljon jälleen kerran googlattu ja käytetty nettiin hyvässä, kun ollaan, niin kun, tai kun olen miettinyt tätä nettirikollisuutta ja muuta, niin tosi mielenkiintoista. No, mitä sitten mietin ihan ylipäätään, niin kun ihmiset on kiinnostuneet lukemaan pahuudesta ja sullakin sarjamurhaa ja pyörii näissä sun romaaneissa, niin mikä sun oma näkökanta on, että miten voi lukea hyvällä omatunnolla viihtyäkseen niin kuin sarjamurhista, tällaisista tapahtumista? En mä tiedä, mulla ei koskaan ollut semmoista, niin kuin, miten mä sanoisin, ongelmaa. Musta lähtee tyyli jostain action-leffoista tai kauhuleffoista, joita niitähän on kuluttu. Ja mä itse Henkko oot kuluttanut niitä aina ilman mitään kauheaa ahdistusta tai Morgania, että niin kun, jos katsoo vaikka Die Hard 1, niin sehän on mieletön pätkä, mutta ei mulla tullut silti sen fiilis, niin kun, että vitsi, että mäkin haluan nyt ampua kaikkia niin muuta. Että kyllä se on vaan niin viihdettä. Ja sama musta kirjoittaminen. Mut kysyttiin hiljattain jossain haasteeksessa, että niin kun, mikä on kirjailijan vastuu, kun tekee tämmöistä vähän niin kun rajumpaa kamaa. Oli se videopelit tai leffat tai kirjat tai mitä vaan, tiedätkö, joku näytelmähän voi niin kuin lietsoa. Varmasti ennen tätä digiaikaa niin näytelmät onkin lietsonut ihmisiä, tekee ehkä jotain tai ajattelee. Mä en koe sekunteikaan, että on niin kuin mitään vastuu. Kyllä se vastuu on siis kuluttajalla ja tai sen taiteen ja viihteen kuluttajalla. Et eihän tästä niin kuin kannusteta ketään mihinkään sarjamurhiin. Niin. Vaan tämä on fiktiivinen jännitystarina, mikä on niin kuin tarkoitus nauhoittavaksi hyvällä huumorilla kuitenkin. Se on mielenkiintoinen kysymys, mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että ei muuta kuin lisää, vaan meidän pitää kirjoittaa. Max antoi meille kaikille synnin tunnustuksen, että kyllä. Ihan omalla vastuulla toki, mutta rauhallisin mielin voi jatkaa lukemista. Ehdottomasti. Ja pitää jatkaa lukemista. Mitä sä itse luet? Mä luen aika laajasta laitaan. Mulla on siis toki dekkareita. Ja just Kuoleman kulisto varmasti seuraava kirja, mitä tuossa viikonloppuun tulee luettua. Mutta mä luen aika laajasta laitaan. Niin kuin sanottu, ja usein mulla on semmoinen kierto, mulla on ehkä yhden dekkarin tai jonkun jännityksen fiktio, sitten mulla on yhden elämäkerran, niin sitten mä yleensä luen jonkun klassikon. Sen ei tarvitse olla mikään Dostojevski, mutta se voi olla, tai sitten se voi olla joku Keltaisen kirjaston semmoinen, mikä on hyväksi todettu. Että mä niin kuin luotan siihen, että jos se on vaikka valikoitunut niin joskus tämmöisen niin suomennettu klassikko tai Keltaisen kirjaston kirja tai muuta, niin mä vaan otan sen ja lähden tutustumaan ja lukemaan, että se on niin kuin sivistävää. Ja sitten sitä oppii itsekin kirjoittaa, oppii niin kuin näkee, että minkä takia tästä on tullut klassikko. Että mikä tässä on niin hyvää. Ehkä se ei välttämättä se ole niin hyvää. Sitten pystyy muodostamaan tämmöistä mielipidettä. Mutta mä oon sen joskus päättänyt, ja se on itse asiassa kivakin ollut, että ei lue vaan mitään tiettyä, vaan lukee vähän kaikkea. Mutta myös nyt dekkareita, jotta siinä kehittyy. Joo. Ja myös näkee vähän, että miksi ulkomaiset huiput, niin lukee niitä ja katsoo, että mitä niissä on, että miksi ne on niin huippu, miksi ne on niin suosittu ja yrittää niin kuin oppia. Ja inspiroituu sieltä. Joo. Jos sä ammennat näistä oikeastaan kaikenlaisesta kirjallisuudesta, niin kuinka paljon sä sitten otat itseäsi ja ammennat jotain omia tämmöisiä synkkiä puolia? Et jos pitäisi just esimerkiksi asteikolla 1-10 arvioida, että kuinka paha sä oot, niin kuinka paha? Mä oon tosi paha. En mä tiedä. Kyllä varmaan kaikki, mitä keksii, niin tulee jotenkin omasta alitajunnasta väkisinkin. Jos sen suoraan kopioi, mitä sä oot just lukenut tai nähnyt tai kattonut. Mutta enemmän mä ehkä sellaisia asioita, mitä mä itse pelkään, mitä mä itse jotenkin niin kuin halveksun. Tai se, että lukee rikoskirjoja, jopa true crimea musta, niin se ei tarvitse olla semmoista rikoksien fanittamista. Että joo, joskus Junnunpan on ollutkaan semmoinen mafialeffa-fanit vähän siistiä, niin kuin, että Vito Corleone ja
tyylikästä. Ja nykyään jotenkin siis musta automaattisesti kaikki tommonen niin rikollisuus ja pahuus, niin se on ihan hanurista, että eihän niin kukaan voi semmoista fanittaa tai kannata fanittaa. Mm. Ja sitten sitä kautta palannut sun itseäni, niin en mä usko, että siinä niissä rikoksissa tai pahuuksissa, ehkä ne on just sitä, mitä itse pelkää. Näin toivoisin, että mulle tai läheisille ei koskaan kävisi. Joo. Sitä kautta löytyy niitä pahoja juttuja, mitä itse pelkää, ja sitten toivottavasti myös muutkin pelkää, koska sitähän siitä tekee niin hyvän jännärin, että se on oikeasti tunteita herättävä, eikä vaan semmoinen, että niin kuin, tässä mennään ja ammuskellaan ja lennetään helikopterilla ja sitten se on ohi. Että kyllä muut pitää herättää myös tunteita. Onko noissa, just kun sanoit, niin onko jotain, mitä sä itse kirjoissa tutkit, jotain motiiveja siellä pahuuden takana, jotka kiinnostaa, kun sä huomaat, että kiinnostaa sua enemmän kuin toiset? On, mun mielestä se on hyvä kysymys, sillä, että nimenomaan motiivit pahan takana on se nykyaika ehkä, että jos miettii jotain vanhoja bondeja, vaikka, niin sulla on aina se, että sulla on se hullu, jolla on se kissa syli, sit se haluaa tuhota maailmaa, ja sit miksi helvetissä? Sitä ei hirveästi mietitä. Ei, ja sit se vaan, että se on niin absoluuttisesti paha se ihminen. Mm. Se vaan haluaa tuhota maailmaa, ja tää oli hyvin karrikoitu esimerkki, mutta näitä on tosi paljon. Että sulla on vaan joku, joka, tai se haluaa sen $1,000,000 nauraa, ja niin onko se nyt sit muuta? Ehkä on. Mutta mun mielestä se on makea, että vähän pitää kaivaa syvemmälle, että miksi joku paha tekee pahoja juttuja. Sieltä voi olla, että sieltä löytyy tosi hyvääkin matkan varrelta, tiedätkö? Ne, oikeasti ne syyt voi olla aika inhimillisiä. Mm. Ne ei niin selitä sitä täysin. Mun vähän, tai ehkä ne selittää, mitä mä sanoisin, se ei saa sitä anteeksi niiden syiden takia, mutta se ehkä just selittää vähän sitä, että miksi joku pahis tekee, mitä tekee. Ja se on musta kiva vähän kaivella siitäkin. Joo. Et niin kuin, että hyviksi, että niin kuin Jessica Niemi mun kirjoissa, niin ei ole niin kuin absoluuttisen täydellinen tai niin kuin semmoinen äiti Teresa, että siellä on tehnyt virheitä ja ihmissuhteessa sekä sit muutenkin. Ja sitten taas samaan aikaan joku pahis, niin ei tarvitse olla täysin paha. Että se voi olla, että se on jollain tapaa ihan inhimillisesti joutunut väärälle polulle. Onko sulla jotain sellaisia pahiksia, että sä itse fiilistelet sun omissa teoksissa? No en mä tiedä, näissä oikein, nämä on niin hirveät porukkaa niin. Näissä niin kuin kahdessa uudessa. Niitä ei voi fiilistellä Joo. Siis, ehkä mun aikaisemmissa kirjoissa on ollut siis semmosia niin kuin tavallaan lain väärälle puolelle joutuneita. Mutta esimerkiksi mun kolmas ekas kirjassahan seikkaili, tai siinä sarjassa seikkaili semmoinen kuin Antonio Franzo, joka oli niin kuin gangsteri, mutta hänellä oli aika tarkka koodisto, minkä niin mukaan hän eli. Joo, vähän semmoinen niin kuin, no, kärjistään semmoinen ei-naisia lapsia ja pelkästään niin kuin miehiä, jotka on muutenkin tässä maailmassa mukana, niin voi listiä tämmöistä. Ja se oli tosi niin kuin sympaattinen. Siitä mä tykkäsin, moni muukin tykkäsi. Mutta ei näissä uusissa. Nämä on kyllä nyt tavallaan perän mattoa meidän jalkoja, kun mä just sanoin, että niin pahissa pitää olla jotain hyvääkin. Mutta näissä ei kyllä, niin kuin, uskonen lukija on täynnä semmoisia hiippareita ja hyypiöitä. Ja samoin tämä. Pitää kaivella aika tosi syvältä. Kyllä mä aika pitkään siistuu siinä nojatuolissa niin senkaan, että takka tulee äänessä takaisin jotain hyvää löytyy sieltä, mutta ehkä sitä löytyy. No, mitäs, saadaanko mä kuulla sun pahisnauru? Mä just mietin, että niitä on varmaan erilaisia paljon hyviä. Yksi tämmöinen niin kuin suomalainen julkis TV-kokki on musta, silloin niin kuin, se on hyvä tyyppi, mutta sillä on makea, se on se niin kuin... Se on kuiva pahisnauru. No se on semmoinen niinku, joo, se on hyvin lyhyt, se tuskin kuuluu, se on, ja se riittää. Ja musta siinä on semmoista eleganssia, koska on, se ei ole semmoinen, niinku, se ei ole semmoinen niinku, että sä otat sen tilan haltuun sillä, vaan semmoinen vähän vaivihkaa semmoinen, tiedät sä. Tuota me tullaan kyllä nyt ajamaan noissa mainos. Mun mielestä kannattaa ajaa vaan tota, ja musta on vaikka luuppaa koko tämän homman pelkkään. Dekkaristeilla on ihan uskomattoman paljon kuluneita läppiä ja maneereita. Tiedetään. On kuitenkin niin kiva mehustella lukujen loppuun pian koittavilla pelonsekaisilla hetkillä tai lupauksilla kohta ratkeavista mysteereistä. Käytän cliffhangereita ihan surutta. Kuulun kuitenkin siihen huumorintajuttomaan joukkoon, joka ei halua heittää hetulaa siitä, kuinka romaania kirjoittaessaan ehti murhata jo pari tyyppiä ennen lounasaikaa. Hajasit bukee ei vitsaile sellaisilla. Päästään hieman myöhemmin hoitamaan pelkojani melko tyylikkäällä tavalla esikoistrilleristi Helena Immosen kanssa. Mutta seuraavaksi kuullaan kollegoiltani vielä hieman taustoitusta pahuuteen. Kukas meillä on siellä langoilla? Irpi Hämeenanttila, kirjailija, tutkija, kääntäjä. Ja mikä on viimeisimmän romaanisi nimi?
Kalman kivet. Mun nimi on Villi Lindfeldt. Mä oon kirjoittanut tämmöisen kirjan nimeltä Miltä tuntuu tappaa. Tämä on mun esikoisromaani. Se on just ilmestynyt. Ja takakannessa sanotaan, että tämä on thrilleri ihmisen synkimistä haluista. Mä oon Helena Immonen ja mun esikoisromaani Operaatio punainen kettu ilmestyy 8. lokakuuta. Olen kirjailija Seppo Mustaluoto. Tässä on kolmas teokseni Totuuden kuriiri. Mun uusin teos eli Pimeän arkkitehti. Parhaiten se kannattaa nauttia 60-luvun kerrostalon pommisuojassa pienen taskulampun tai ehkä jopa vaanen kännykkäruudun valossa. Miten tämä mun kirja pitäisi nauttia? Sanoisin näin, että avoimin mielin ja ennakkoluulottomasti kannattaa nauttia lukijana. Mun kirjassa on sen verran paljon särmää sotilaallista toimintaa, että sen voi nauttia vaikka asennossa seisten, kunnia tehden ja jääkärin marssin soidessa taustalla. Ehkä tämä kuitenkin nautitaan, kuten muukin mukansa tempava kirjallisuus. Otetaan riittävästi aikaa, otetaan myös energiapitoista purtavaa ja varaudutaan sitten siihen, että kirja on luettava yhdeltä istumalta loppuun kerralla. Nämä on tämmöisiä, voi sanoa mun romaanina, semmoista lajityyppiä, mitä kutsutaan cozy crime, eli semmoisia vanhanaikaisia, vähän hitaanpuoleisia, viereen lasi, viiniä tai sherryä, ja sitten vaan niin kuin siinä makustella sitten hitaasti, ei odottaa, että tässä tulee nyt hurjia käänteitä, ja sitten sitä jännitetään niin kuin sillä tavalla niin kuin jossakin henkeä pidättään, ja sitten ei sitä malta sillä tavalla laskea kädestään, eikä edes ottaa sitä viinilasia käteen. Miksi valita pahuus? No, nämä on just sen tyyppisiä kysymyksiä, mihin mä saan usein vastata johtuen tästä kirjallisuuden lajista, jota mä kirjoitan, eli kauhukirjallisuudesta. Jos ajatellaan ensin, että miksi valita pahuus niin kuin elämässä, miksi jotkut ihmiset valitsee sen, niin se johtuu varmaan siitä, että pahuus on keino saavuttaa asioita. Eli saattaa olla joskus hyvin kunnianhimoiset ihmiset saattaa tehdä hyvin pahoja tekoja. Mutta et siinä, että pahuudessa on se tämmöinen vähän niin kuin teologinen sävy, joka me nykyään joskus unohdetaan, että pahuus muuttuu keinosta itse tarkoitukseksi hyvin petollisesti. Nykyään pahuutta ajatellaan, että se on joku tämmöinen sosiologinen ilmiö, että ihmisellä on ollut ankea lapsuus, sitten se rupeaa väkivaltaiseksi tekemään pahoja tekoja ja niin edelleen. Mutta että niin, nämä ei niin kuin selitä sitä, että miksi suurin osa niistä, joilla on vaikka ollut hirveä lapsuus, niin ei ole mitenkään korostuneen pahoja ihmisiä. Eli se on tämmöinen oikeasti olemassa oleva asia, mutta sitten toisaalta, miksi kauhukirjailija tai kirjailija yleensä on kiinnostunut pahuudesta? Miksi valita pahuus vaikka romaanin aiheeksi, niin kuin mä oon tehnyt tässä tulevassa Pimeän arkkitehti-romaanissa, taidan tehdä jo 9. kertaa, niin mun mielestä niin kuin sit taas ihmisen moraalinen velvollisuus on tutustua omaan pahan puoleensa, joka jokaisessa vähänkin mielenkiintoisessa ihmisessä on. Pahuus ja pelko kulkee mun mielestä tosi vahvasti käsi kädessä. Paitsi että pahat teot tietysti aiheuttaa pelkoa, niin mä uskon, että tosi monet pahat teot johtuu pelosta. Toki mä toivoisin, että maailma voisi olla hyvä paikka, eikä täällä olisi pahuutta, eikä kenenkään tarvitsisi myöskään pelätä. Mutta kirjallisuudessa semmoinen maailma olisi tosi tylsä. Mun kirjassa henkilöt tulee reväistyksi aika poikkeukselliseen tilanteeseen, jossa he joutuu tekemään erilaisia päätöksiä, he joutuu kantamaan vastuuta ja he joutuu myös kohtaamaan paljon erilaisia pelkoja. Ja mulla ainakin oli tärkeää kuvata tällaista kriisiä, mihin Suomi joutuu ja mihin tavalliset suomalaiset joutuu, nimenomaan näiden ihmisten tunteiden, kokemusten ja myös pelkojen kautta. Oma henkilökohtainen elämänvalinta on tietenkin hyvyys. Ja kirjailijana oikeastaan valitsin pahuuden sen takia, koska tykkään itse lukea kirjoja, joissa on pahuutta, katsoa elokuvia, joissa on pahuutta, eli käytännössä siis jännityskirjoja, jännityselokuvia. Näissä sitä pahuutta usein ilmenee, ja tavallaan se oli itsellekin niin kuin ainoa lähtökohta lähteä kirjoittaa kirja oli se, että kirjoittaisin kirjan, jonka halusin itse lukea. Mä valitsin tavallaan tämän pahun, että pahuus askarruttaa mua, kun mä itse en ole kauhean paha. Mä oon aina miettinyt, että minkälaisia on ihmiset, jotka pystyy tekemään kylmäverisesti pahaa tai pystyy niin kuin tietyllä tavalla laskelmoimaan sillä tavalla, että jos ne saa jonkun rahallisen edun, niin ne murhaa ihmisen. No, pahuus kirjallisuudessa tarjoaa tietysti turvallisen tavan tutkiskella pahuutta. Ei tarvitse käytännössä dramatisoitua menemällä jonnekin pahuuden syövereihin itse.
vaan voi tutkiskella asiaa mukavasti oman sohvan tasolta. Vinkki lisäjännityksen hankkimiseksi elämään. No tietenkin voi tehdä rikoksia, mutta se ei ole luonnollisesti suotavaa. Ja lisäjännitys voi merkitä eri ihmisille hyvin paljon erilaisia asioita. Esimerkiksi jollekin ihmiselle junamatka Helsingistä Joensuuhun voi olla äärimmäinen kokemus, kun taas toiselle ihmiselle vaaditaan jotain muuta, esimerkiksi ilman varmistusta tapahtuva kalliokiipeily 100 metrin korkeudessa pystysuoralla seinämällä. Mä itse hankin jännitystä elämääni harrastamalla semmoista asiaa kuin kiipeily ja semmoisiin korkeisiin paikkoihin meno. Niin siinä on semmoista, jotenkin semmoista vaaran tuntua, kun seikkailee semmoisissa paikoissa, missä voi tapahtua vähän jotakin. Kun mä olin teini-ikäinen, me kerran haettiin jännitystä elämään mun kaverin kanssa sillä lailla, että otettiin mun isoveljen peltorälläysauto ja lähdettiin pellolle ajaa rallia niin, että toinen meni sinne auton katolle ja toinen sitten ajoi sitä autoa. Ja tarkoitushan oli saada tämä katolla oleva putoamaan kyydistä. No missään nimessähän mä en voi tällaista kenellekään suositella, koska se on paitsi todella typerää, niin erittäin vaarallista. Mutta nykyään, kun mä haluan jännitystä elämään, niin mä katson avaraluontoa. Koska mikään ei ole jännittävämpää kuin se, että sä samaan aikaan toivot, että se leijona saa sen antiloopin kiinni, koska sen pennuilla on kauhean nälkä, mutta samalla myös tsemppaat, että jos se antilooppi kuitenkin vielä pääsisi pakoon, kun se vaan on niin söpö. Ja tästä tunteiden ristiriitasta tulee kyllä valtava jännitys. Avaraluontoa mä voin kyllä suositella ihan kaikille. Lisäjännitystä elämään voi hankkia esimerkiksi sillä tavalla, mitä mä nyt tämän pimeän arkkitehtiromaanin osalta ihan tein. Eli jos asuu kerrostalossa, voi mennä vaikka tuonne kellariin, voi mennä yöaikaan. Sitten siellä odotella niin kauan, että ne, jos on sellaiset itsestään sammuvat valot, niin kuin useissa kerrostaloissa on, niin menee sinne johonkin keskivaiheelle käytävää. Sitten odottaa, että se valo sammuu. Ja sitten vaan seisoo paikallaan ja odottelee. Noi, Markon antamat kellarivinkit ei ole ehkä ihan mua varten. Mä oon enemmänkin vintti-ihmisiä. Enkä mä kaipaa oikeastaan lisäjännitystäkään. Kuten sanottu, pelkkä autolla ajaminen pelottaa mua aika paljon. Mä ilahduinkin, kun mä kuulin, että esikoistrilleristi Helena Immonen on tulossa auttamaan mua pärjäämään tämän pelon kanssa. Se on kiva aina, kun kollegat tarjoaa teetä ja sympatiaa. Mä kuulin, että Anninalla jotain pelkoja, se oli varmaan joku ydinsotapelko, niin mä lähdin nyt auttaa häntä kohtaamaan vähän omia pelkoja. Moikka Anniina. Ootsä valmis? Lähetä. Nyt pommi suojaa. Täällä pommisuojassa ja hävittäjät lentää taivaalla ja pommeja tippuu. Sähköt on poikki koko Suomesta. Ei tuu vettä. Tietoliikenneyhteydet on poikki. Eipä sen nettiin. Onneksi me ollaan hyvin varustauduttu. Meillä on jousi, me voidaan metsästää ruokaa. Viritellään radioasema, tossa saadaan sähkötyksellä vaikka otettua yhteyttä ulkomaailmaan. Meillä on kuivakäymälä. Meillä on vettä. Kyllä tästä selvitään. Pitää vaan yhdessä toimia, yhteiseksi hyväksi. Kiitos Helena. Musta tuntuu, että ajamista enemmän mä pelkään tällä hetkellä ydinsotaa. Ole hyvä. Jeps! Ennen kuin minut kiidätetään täältä kotisohvalta menestymään maailman metropoleihin, haluaisin kiittää Helsingin kaupunkia tuesta ja äitiä ja isää, koska en muita tukijoita onnistunut saamaan. Tilaamalla kanavani saat tiedon uusista jaksoista. anninatarasova.fi-blogista pääset narkkaamaan ekstramateriaalia. Ja yleistä stalkkausta pääset jatkamaan Instagramin puolella. Ensi kerralla puhutaankin sitten Jumalan kädestä ja inspiraatiosta. Helena pyysi hankkimaan muuta pelkoharjoitusta varten puruja ja nyt on hamsterin puruja. Mä en tiedä, miten tähän ajopelkoon auttaa, mutta katsotaan. Me voidaan nyt poistua tältä pummisuojasta, niin mä oon tässä suunnitellut meille tällaisen hätäratkaisun kuivakäymälä. Tää hyvin pitää hajuja sitten, että jos joutuu pidempäänkin olemaan täällä, niin sit vaan aina lisää näitä puruja niin kuin käynnin välillä. Ja
Onhan tämä vähän alkeellinen, mutta hei, on tämä parempi kuin ei mitään.